I'm betting on him. Okay. Hey, the book! Very good. Hey! It's more than one there. Hey, it's not even more than one! I thought you had the background! You can grab that for him. Hello, Jalima! Okay, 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 okay. Tarvitaan lisää vettä. Ei, tarvitaan vettä nyt. Mä oon jumissa. Mitä? Mikä meidän tässä läänit on tässä? Mä saan hyvän YouTube-video. Voi jumma.